Noni. Lähti varmaan pyörimään. Hyvä, hyvä. Eli eka niin aukaistaan vähän täältä luukkua. Näin. Tällaiset pitkät työvälineet on hemmetin hyviä tässä. Ja edelliset tuppat taakse. Ja sitten no sinne nyt ei mitään hirveästi ole kertynyt, mutta otetaan täältä vähän tonne noin. Otetaan täällä vähän näköjään puita, mitkä ei palanutkaan. Ennen jouluahan sit toi säiliö on tosi hyvä, kun tulee poltettua melkein joka päivä sitten tässä näin. Niin ottaa näin. Hyvä. Ja sitten me laitetaan vähän puuta tonne. Tää on kuivaa kuusta suurin osa ja tommonen pikkunen tää. Ollaan pyritty silleen, että lämmittää sinne kerralla silleen vähän enemmän ja et melkein se 300 astetta. Ja koivutuohi on loistava. Mut tosiaankin melkein sinne 300 ja sitten kun on ollut tämmönen kylmäkausi, niin pesälle yli kesällinen vetänyt sitten niin päivittäin, niin saa vähän tunnelmaa tänne ja tulee lämmin. Se nostattaa meilläkin, tämähän on rakennettu tää talo, niin valmistunut 80, on alettu rakentaa ilmeisesti 79, mutta tässä on jännä tää takkaa täällä niinku toisessa päässä kämppää. Alla on vielä tässä näin, niin on toi öljylämmitys pannuhuone, niin tää on niinku muutenkin lämmin tila, että se vohkaa tänne ylös sitä lämpöä sieltä, mutta kuitenkin kun tässä sitä lämmittelee, niin se sen melkein pari astetta nostaa tuolla huoneen lämpöä, mikä on aika hyvä sitten. Ja se niinku noissa sähkölaskuissa sitten näkyy, että meillä on nyt kiinteä sähkö täällä, niin parttiaralla on vähän yli 60 kuussa ollut. Missä se siirtomaksu nyt sitten sen 33 €. Näin. Noin. Ja sitten kun tää ei ehdi kylmenee tässä välissä, niin ihan täysin, niin se yleensä lähtee vetääkin ihan hyvin, että nyt nähdään, että lähteekö tulee savua vai ei. Otetaan tosta noin. Ei ainakaan vielä lähde puskeen. Tiedän miten tässä on niinku ajan saatossa niin tullut nokea tohon noin, että saisiko toi jotenkin putsattua tosta ihan, mutta tää selvitellä sitä. Tää on ihan kiva kanssa, mutta sekin jännä, että se on tossa niinku oven vieressä, mutta kyllä se luo mukavaa tunnelmaa tänne. No ei lähde savuttaa ja alhaalta näköjään lähtikin vetää vielä paremmin. Että joo, näin. No humina. Kuusi rätisee. Näin. Eli takan lämmitystä. Leivin uuni.